Leopard 2A6 taistelupanssarivaunussa. Suomen olosuhteissa, oli ne sitten lumiset tai kesäiset, niin kaikilla näillä kalustoilla pystytään hyvin liikkumaan. Näitä meillä Leopardia on sen 200 kappaletta, muistatko? Joo, noin 200 kappaletta on Leopardia 2A4 ja 2A6 versioita. Puolella on ajoneuvot käyttävällä Suomella. Niin lähellä vihollista ja tarvitaan suojaa ja tulivoimaa siihen tiedustelusektoran suorittamiseen. Sitten myös niin sanotusti tukevia osia, eli liikkuva porras tarvitsee, jotta se voi taistella tehokkaasti. Eli siellä on myös